No niin, se olisi muuksi tässä taas terve täältä komeasta aamukoitteesta. Tämän videon aiheena olisi apulantojen vastaanotto, ja tässä on meillä, mitä meillä täällä nykyisin vielä on jäljellä, jotain Y1 ja Suomen salpietaria ja tällaista löytyy, niin nyt tulee Y24, joka on muuten tosiaan täällä Suomessa uudessa kaupungissa tehtyä Jaran puolesta. Eli Jarakin tosiaan työllistää kuitenkin suomalaisia huima määrä, vaikkei mun käsittääkseni ole suomalaisessa omistuksessa. Niin kuin sillä lailla, onko se norjalaisten omistuksessa nykyään? Eikö se myyty sinne? No, anyways, suomalaisia työllistää paljon ja se on mun brändin todellakin mukaista. Niin kuin Valtrakin, eihän senkin omistaa tällä hetkellä mun käsittääkseni, se on niin kuin akku. Niin sama homma, työllistää hirveän määrän suomalaisia, niin ehdottomasti suositaan. Pidetään se Suomi kasvussa. 23 säkillistä näitä tuotihin isolla yhdistelmällä. Ja tää on ihan vaan tällaista lastaamista, että iskä on reaktorin miehenä ja meikäläinen on sitten kameramiehenä. Että aamulla kasilta heräsin ja tavaraa tuotihin ja siinä sitten dronellakin lentelin ja niin kuin tuossa ennemmin näitte. Niin kerrotaan nyt tässä vaiheessa sitten vähän muutakin kuin tässä taustalla teillä pyörii tätä materiaalia. Elikkä tänään on 22. päivä. Torstai. Ja aamulla oli tämä. Nyt sitten mä editoin tässä päivällä ja illalla mä menen luontokokous semmoiseen tapahtumaan. Elikkä mä en tiedä nyt oikein, että monelle tai tuleeko tää niinku perjantaina julki. Varmaankin oletan, että tää video tulee perjantaina julki. Koska kello on nyt oikeasti siis 14.58 niinku livenä. Ja tässä kuitenkin on mennyt jo nyt aika paljon, että yleensä mä tapaan nämä pääkanavan videot julkaista siinä kello 15. Niin kuin mäkin on varmaan tullut julki sitten kello 15 perjantaina. Hyvin rohkenisin epäillä. Tällainenkin kuvamateriaali, muuten kiva kuvata vähän tällaista kaikennäköistä erilaista, joten alempaa ja ylempää, että niin kuin, miltä se näyttää eri kuvakulmasta. Sinne näki, niin kuin, että kuinka renkaat sillä lailla painu. Mutta tosiaan tosi komia päivä ja aika tuoretta lantaa niin kuin näette 26.10. Ja nyt on niin kuin, siis niin kuin alle kuukauden vanhaa ja niin olisikohan siitä sitten joku sen verran, kun nuo tilat, en mä muista, koska nämä on tilattu, mutta ei siitä kuitenkaan kovin kauaa. Ja mehän saatiin tämän niin kuin, tämä oli edellisen erän hinnolla, että tämä sai sillä lailla hyvään alennukseen kuitenkin sillä lailla ostettua, että tämä video ei ole sillä yhteistyössä tehty. Jara vaan toivoo, että kun mä oon silloin joskus tehnyt tämmöisen videon, niin mä tekisin vaikka uuden tai näin, että ehdottivat vain, että mä ajattelin, että no joo, tässä on kyllä hyvä videon idea, että kun kuskikin ilmoitti, että milloin tulee, niin sitten mä ajattelin, että kuvataan joku tämmönen randomi video, että mikä siinä. Komian järjestyksen kautta rivin tommosen iski siihen teki, ettei laitettu kolmea päällekään, se olisi ollut niin hutera. Ja kuitenkin mahtui siihen hyvin, niin sehän on kuitenkin tärkeä. Ja jotain Y2, niin siinä on jotain sivuravinteita, että se on kuitenkin NPK-lannoite. Ja siis oikeasti niin nätti keli, että siis yleensä toki kun on näin nätti keli, niin on siis tosi kylmää. Et etenkin ihan aamusta, kun oli vielä sellainen kostia ja kylmä. Että nyt päivämällä, kun mä oon ollut tuossa lintuja kuvaamassakin, niin ei se ollut lähelläkään niin kylmä, kun ei ollut niin kostia. Mutta järälaasta löytyy hallista nyt mukava määrä. On se mukavaa, kun on niin kuin suomalaisia tuotteita, suomalaisia tuottajia, tuotetaan puhdasta kotimaista ruokaa. Niin puhtain kotimaisin laittein. Itse asiassa no, nyt on puhtaitakin vielä, kun on pesty. Tässä on vielä lisää näitä tietoja. Alkuperämaa Suomi. Siinäkin näkee tarkemmin, mä kuvasin tuon päiväykset. Mutta nyt meitä voisi kiittää, kun tämän videon osalta tässä olisi moikka moi, morjes, piu.